Hei, olen Auli Malimaa Ilo ja onnellisuuden kuntosalilta. 20. päivä maaliskuuta on kansainvälinen onnellisuuden päivä. Ihan YK:n julistama onnellisuuspäivä. Ja samana päivänä Ilon ja onnellisuuden kuntosali tänä vuonna täyttää 3 vuotta. Ja sen kunniaksi haluan kertoa sinulle tarinan menneisyydestäni. Tämä tapahtui noin 20 vuotta sitten, 90-luvun lopulla. Ja silloin en asunut Suomessa, mutta olin käymässä Helsingissä. Ja yövyin ystävieni luona Munkkiniemessä. Ja eränä päivänä sitten lähdin kaupungille ja oli oikein semmoinen kaunis, kuulas, kirpakka syyspäivä. Sellainen päivä, jolloin kaikki värit hehkuu niin kuin erittäin voimakkaasti, keltaista, oranssia, punaista, ihana ruska. Ja auringonvalo leikki veden pinnalla ja oli todella kaunista. Ja jotenkin koin, että sovin siihen päivään, nimittäin olin tosi tyytyväinen omaan pukeutumiseen, niin minulla oli semmoinen korallinpunainen takki, kaulus oli sitä muodikkaasti pystyssä ja siniset housut, sininen huivi, sininen käsilaukku, korallinpunainen huulipuna tietty ja kynsilakka ja tukkakin muodikkaasti sellainen tökitty takkuun. Siihen aikaan oli tosi muodikasta ja trendikästä, että tukan piti olla vähän niin kuin sellainen sekaisin. Ja siinä mä menin sitten 4 ratikkaan ja istahdin kaikessa siinä tyylikkyydessäni siihen kuskin taakse penkille selkäikkunoita vasten. Ja käytävän toiselle puolelle tuli nainen, jolla oli semmoinen kirjava pusakka. Ja no, matka sitten siinä eteni ja muutaman pysäkin päästä kyytiin nousi nainen. Vähän epäsiistin oloinen nainen, joka puhui koko ajan. Puhua pölpötti koko ajan. Hänellä oli pikkusen nuhruinen takki ja likaset isot pluslasit päässä ja märät hiukset roikkuvat hänen harteillaan. Ja hän istahti tuota kirjavatakkista naista vastapäätä ja rupesi kertomaan hänelle, miten hän oli tulossa päiväosastolta, jota oltiin sulkemassa. Ja miljonääri pitäisi löytää, jotta tuo päiväosasto pystyttäisiin pitämään pystyssä ja miten hän kävi saunassa aina siellä päiväosastolla ja hän oli nyt unohtanut ottaa puhtaan paidan mukaan, mikä harmitti häntä kovasti. Ja tuossa kirjavassa pusakassa istunut nainen, niin hän ei kauheasti halunnut osallistua tuohon keskusteluun, vaan hän katsoi oikein tiiviisti ikkunasta ulos ja hän halusi tehdä kaikille selväksi, että he eivät olleet samaa porukkaa, koko olemuskieli siitä. Ja mua rupesi pikkusen harmittamaan. Ja hän ei vastailu ollenkaan tälle erikoiselle puhelijalle naiselle. Ja kuulin ajattelevani, että vastaisit nyt, ihminenhän se on tuokin. No, meni hetki. Ja tämä erikoinen puhelias nainen huomasi, että häntä ei kuunneltu ja hän rupesi etsimään uutta puhekumppania. Ja kuinka ollakaan hänen katseensa kävi minuun. Ja siinä vaiheessa oli jännä huomata, miten mä itse itsessäni tunsin kaikki ne samat tunteet, mitä tuo kirjavapusakkainen nainen oli tuntenut. Halusin niin kovasti osoittaa, että en ole samaa porukkaa tuon mielenterveyskuntoutujan kanssa, joka puhuu koko ajan. Ja vähän aikaisena taistelin itseni kanssa ja sitten minä muistin sen ajatuksen, että ihminenhän se on tuokin, vastaisit nyt. Ja niin mä rupesin sitten vastailemaan kovin yksitavuisesti kylläkin, mutta rupesin vastailemaan hänen tarinaansa ja tämä tarina jatkui ja toistukin, että miten se miljonääri pitää löytää ja hän kertoi samat asiat uudelleen siinä ja minä vastailin joo, niin kai, niin varmaankin, hyvin tällainen yksitavuisesti. Mutta sitten hän herätti minut. Hän katsoi minua oikein tarkasti ja kysyi, että oletko sinäkin eläkeläinen? Siinä vaiheessa mä en voinut kuin nauraa. Se kaikki tällääminen ja se turhamaisuus ja se tyylikkyys, peili edessä seisominen, kaikesta siitä huolimatta tuo nainen näki minun läpitte ja kysyi multa, että oletko sinäkin eläkeläinen? No, siihen mä en voinut vastata, että itse asiassa olen. Ja nauroin päälle. Hän ei mitenkään tarttunut vastaukseeni, vaan jatkoi ihan sitä omaa jutteluaan.
kertoili, että mihin hän on menossa syömään, missä hän yleensä kävi syömässä ja mietti, että mitä hän siellä olisi nyt ruokana. Ja koska hän oli niin onnistunut yllättämään minut, niin minä pudotin tavallaan pois tuon yksitavuisen vastailemisen ja kysäisin häneltä sitten, että mitä te toivoisitte, että te saisitte tänään ruuaksi. Leveä hymy tuli hänen kasvoilleen, kun hän vastasi, että kanaa ja riisiä. Siihen minä vastasin, että toivotaan sitten, että te saatte tänään kanaa ja riisiä. Ja hän jatkoi juttujaan ja jossakin välissä hän kysäsi minulta, että millä pysäkillä mä jään pois. Ja kerroin jääväni Sokoksen pysäkillä pois. Ja hän siitä ryhtyi kertomaan, että miten hän sen ison kassinsa kanssa, niin hänen on vaikea mennä tavarataloihin, kun häntä aina epäilee ja hänen kanssissa tutkitaan. Ja kertoili siinä ja minä jatkoin siinä vaiheessa tämmöistä puolihuolimatonta vastailua taas ja olin vaipunut omiin ajatuksiini. Ja sitten lähestyttiin sitä Sokoksen pysäkkiä. Ja mä rupesin pikkuhiljaa valmistautumaan siihen pysähtymiseen ja tartuin käsilaukkuun ja asettelin sitä olkapäälle siinä ja hiilasin itseäni siihen penkin reunalle. Ja koko ajan mä tiesin, että tuo nainen katsoo minua tarkasti. Hän oli hiljentynyt ja mä tunsin sen hänen katseensa, että hän katsoo minua tarkasti. Ja ajattelin, että en enää katso häntä, koska jos mä katson häntä, niin hän rupeaa uudestaan juttelemaan. Ja hiilasin vaan itseni siihen penkin reunalle ja odotin, että milloin vauhti on niin hidas, että voin kiskasta itseni pystyyn siitä penkiltä. Ja samalla kun mä nousin siinä pystyyn, niin mä sitten vilkaisin häntä silmiin ja tarkoitukseni oli toivottaa hänelle tai sanoa vaan hei hei. Hyvin lyhyesti ja poistua ratikasta, mutta kun mä vilkaisin häntä silmiin, niin huomasin, että hän katsoi todella syvälle minua silmiin ja hän sanoi sanat, jotka pysäytti koko maailman ympäriltä. Hän sanoi minulle, että onnellisia päiviä sinulle. Ja 1, 2, kaikki hiljeni. Jotenkin mä tiesin, että nuo sanat oli tarkoitettu toteutumaan. Tuo onnellisia päiviä sinulle oliko siunaus, jonka hän antoi minulle mukaani. Ja mä olin todella hämmentynyt siinä tilanteessa ja en oikein tiennyt, että mitä mä olisin tehnyt. Ne sanat uppos niin syvälle jotenkin minuun, ne vaan kaiku minun sisällä. Ja vihdoin mä sain sitten sanottua hänelle, että niin myös sinulle. Ja poistuin sitten ratikasta. Ja kun mä astuin ulos tuosta ratikasta, niin yhä tuo onnellisia päiviä sinulle soi minun sisällä. Ja minusta tuntui, että koko maailma oli kääntynyt ylös alaisin. Kuka oli hullu, kuka oli viisas tuossa ratikassa. Jotenkin minusta tuntuu, että se todellinen viisaus tuli tuon naisen sydämestä. Nuo sanat ovat olleet minulle tosi tärkeät elämässäni sen jälkeen ja silloin mä en vielä tiennyt, että joku päivä minusta tulee onnellisuusvalmentaja. En tiennyt, että perustan ilon ja onnellisuuden kuntosalin tai en tiennyt, että teen verkkovalmennusta onnellisuudesta. Mutta jotenkin nuo sanat jäivät minun sydämeeni ja olen käyttänyt niitä aika usein toivottaakseni ihmisille hyvää jatkoa. Ja mä oon jotenkin toivonut, että noiden sanojen kautta jotain siitä taijasta, minkä se nainen sinä päivänä onnistui luomaan, niin lähtisi mukaan maailmalle, leviäisi kauemmas. Niinpä nyt onnellisuuden päivän kunniaksi ja ilon ja onnellisuuden kuntosalin syntymäpäivän kunniaksi ja erityisesti tuon naisen kunniaksi toivon sinulle onnellisia päiviä sinulle.